ja tällä. Tämä on, täällä on vettä näin paljon, eikä tuota, ei tänne ainakaan sivuille näe mistä. Ja tulisa se, kun siellä on noin paljon vettä, niin sehän tuota, tämä tuli tänne lattialle jo. Sehän rupias lattia lainehtimaan. Kyllä tämä ainakin tuolla vielä, kun ei tuonne ole tullut ämpäriin enempää, ei tulla näe. No niin. Tämmöset on nämä kokeet täällä. Tämmösiä nää. Tällä tavalla.